Moikka. Eduskuntaryhmän kokous on juuri päättynyt ja juomat on pelkästään jäljellä. Ja sitten täällä on näitä kansanedustajien avustajia, koska heidän yksi tärkeä työtehtävänsä on pyrkiä aina, miten nyt sanoisi, tuhoamaan ne juomat, jotka meidän ryhmäkokouksista jää yli. Sitten ihan tämmöinen aikataulujuttu. Nyt on keskiviikko iltapäivä. Sanon tämän sen takia, että kun tämä tulee lauantaina ulos, niin voi olla ilmestynyt jo uusi hallitusohjelma ja hallitus syntynyt, ja voitte ihmetellä, että miksi mä sitä sen enempää kommentoin. Ja vielä yksi juttu. Tänään on hyvä aika onnitella kaikkia kevään uusia ylioppilaita. Esimerkiksi Ilari Vasamaa Porissa. Onneksi olkoon teille kaikille uusille ylioppilaille. Tässä oli eurovaalit, ja vaikka Helsingin Sanomia lukemalla on voinut saada sen käsityksen, että eurovaaleissa oli mukana lähinnä vihreät, Ville Niinistön johdolla ja ehkä myös Eero Heinäluoma, niin pitää kertoa, että Helsingin Sanomista riippumatta kokoomus oli eurovaalien ylivoimaisesti suurin puolue, ylivoimaisesti suurin voittaja tässä mielessä, melkein 5% kaulaa seuraaviin eli vihreisiin, jotka myös pärjäsivät hyvin, ja onnittelut Pekka Haavistolle ja kaikille vihreille hienosta vaalituloksesta. Meidän entiset mepit, kolme meppiä, Sirpa Pietikäinen, Henna Virkkunen ja Petri Sarvamaa uusivat paikkansa ja tehtiin todella hyvä tulos. Ainoa puolue ylivoimaisesti, joka sai yli 20% äänistä. Siis sä oot Turusta ja oot kuitenkin Satosen avustaja. Kyllä. Ja kannatat sitä tunnin junaa, millä pääsee Turusta pois. Ja Turkuun. Turusta pois. Moi, mä tulin tänne takaisin, täällä on mukavaa porukkaa, niiden kanssa on mukava jutella, mutta ihan asiasta, siis tällä viikolla tai ehkä todennäköisimmin ensi viikolla Säätytalosta syntyy uusi hallitus ja vähän on vitsailtu siitä, että mikä on uuden hallituksen nimi. No, nimeä tärkeämpää on politiikka ja sanon, että tämä Antti Rinteen vihervasemmistolainen hallitus tulee olemaan vasemmistolaisin hallitus Suomessa vuosikymmeniin. Pitää mennä 80-luvulle ja Sorsan hallitukseen, että löytyy yhtä vasemmistolainen hallitus. Mutta mitä nimeen tulee, niin Juha Akkanen Helsingin Sanomissa esitti viisikkoa, ja se on ihan hyvä nimitys. Viisikkohan oli mun sukupolven lasten ja nuorten kirja, missä viisi nuorta seikkaili Tim koiransa kanssa. Ja jos tälle viisikolle pitää joku nimi löytää tälle jaksolle, niin olisiko se, että viisikko löytää Aarre Arkun. Vakavasti. Hallitus tulee tekemään erittäin paljon hyviä asioita. Kaikki puolueethan pyrkivät siihen, että Suomen ja suomalaisten parhaaksi toimitaan. Ja pidän tärkeänä, että tämä hallitus panostaa todellakin koulutukseen ja panostaa myös syrjäytymisen ehkäisyyn. Tässä suhteessa toivon, että Säätytalossa muistetaan, että muutaman euron korotusta, esimerkiksi lapsilisään, tärkeämpää on julkiset palvelut vaikeuksissa oleville lapsille, nuorille ja heidän koko perheelle. Esimerkiksi tässä Talouselämän jutussa muutama viikko sitten on Supercellin henkilöiden perustama Me-säätiön toiminnanjohtaja Ulla Nord kertonut, mitä hänen mielestään olisi tärkeintä tehdä lasten ja nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Ja hän mainitsee muun muassa tuetaan perheitä, eli tällaista lapsiperheiden kotiapua ja muuta tukea. Hän mainitsee turvallisen aikuisen avun. Hän mainitsee pudokkaiden saamisen kouluun. Hän mainitsee mielekästä tekemistä kaikille. Ja hän mainitsee, että koulutusta tai työtä kaikille näille nuorille. Eli hän ei puhu mitään lapsilisien korottamisesta. No en tietystikään sano, etteikö säätiö varmasti sitäkin toivota tervetulleeksi, mutta pointti on tämä. Tärkeät julkiset palvelut on niille kaikkein suurimmissa vaikeuksissa oleville lapsiperheille, nuorille, niiden nuorille ja koululaisille ja opiskelijoille. Ne on paljon tärkeämpää kuin se, että korotetaan muutamalla eurolla jotain lapsilisää tai opintotukea. No niin, näillä mennään. Nähdään taas. Moi. Mut hei, eikö teillä ole mitään jaffaa? Keltaista, punaista, päärynälimsaa, semmoista akuankkajuomaa?